Me tiedetään jokainen se, että jos me tavataan joku ihminen, joka juttelee sulle, ja sitten kun sä alat vastaamaan, niin se on niin kuin, että äh, niinku, et, mitäs muuta pitäisi tehdä, että ei kuuntele niinku yhtään. Niin onhan se siis tällaisena vallankäytön taktiikkana sellainen, mikä ansaitsisi avarin saman tien. Niin se on hienovarainen loukkaus. Ei niin.